Huomio. Tässä apivideossa olisi yhtäkään myötähäpeää aiheuttavaa vanaviilintäkohtausta, joten olihan meidän pakko tehdä sellainen heti tähän alkuun. Tässä se nyt tulee. Ranskalainen sipulikeitto. Kikkomaanin Kinron, ei kun mikä Kim Morton, mikähän Kim K-M-O-R-R, Kim Morn, mikä hitto on, onko toi Kikkomaanin vai mikä hitto? Näyttävätkö viimeiset 2 aivosoluasi täältä matematiikan tunnella? Ota Apilux. Apilux on kliinisesti tutkittu lääke, jonka on todettu vähentävän aivosolujen toimintaa jopa 300%. Apiluxin vaikuttava aine on karimiini. Karimiini saattaa aiheuttaa oksennusta, masennusta, rajojen katkemista, mielenkipuja, päänsärkyä, silmien päästä pullistumista, sortsareiden vuotamista, hampaiden putoamista, pienten tulehtumista sekä uimasta. Ota Apilux. Apiluxin löydät lähimmästä rautakaupastasi. Hyvää päivää Savonlinnan Lyseon lukion Abi-uutisista. Penkkareiden turvatoimet ovat kiristyneet ennennäkemättömästi. Pääsemme tapaamaan koulun rehtori Ismo Falkia, joka kertoo meille lisää turvatoimista. Ismo Falkin rehtoriuran aikana koulussamme on pidetty jo monet penkkarit. Tänä vuonna kuitenkin penkkareiden turvatoimia on kiristetty entisestään. Turvallisuuden takaamiseksi olemme joutuneet ottamaan uusia, jopa rajuja keinoja käyttöön. Odotatteko innolla penkkarijuhlia? Odotan kyllä innolla. Juhlista tulee varmasti mukavat ja olemme tänä vuonna lisänneet turvatoimia, jotta kaikilla olisi mahdollisimman mukavat penkin painajaiset. Vai mitä musti? Niin. Minkälaisista turvatoimista on kyse? Olemme ottaneet käyttöön muun muassa alkometrit, jotka haistavat alkoholin 2 kilometrin etäisyydeltä. Sekä lisäksi meillä on pahimmille riehujille tällaiset. Vai mitä musti? Mustikin voi laittaa tällaiset. Niin. Tilanne on hyvin vakava. Viimeinen kysymys onkin sitten Mustille. Mitä mieltä olette Mustin ja Mirrin ympärillä pyörineestä kohusta? Kerro niille. Kiitos haastattelusta. Seuraavaan aiheeseen. Lyseonmäen kallio on herättänyt laajaa keskustelua. Opiskelijoiden toiveena olisi parkkialueen laajennus, mutta kallion luontoarvot estävät rakennustyöt. Lyseonmäen kallio herättää paljon keskustelua lyskalaisten keskuudessa. Oppilaat haluaisivat muuttaa kallion parkkialueeksi, mutta ehdotukselle on myös vastusta. Lyseon biologian ja maantiedon opettaja Arto A.T.P. Muinosen mukaan kalliolla elelee hyvin harvinainen hyönteislaji, jonka elinalue on uhattuna parkkeerausaluesuunnitelmien vuoksi. Mitäs täältä löytyy? No, mitenköhän tää toimi? No, lähinnä lunta, mutta kyllä sitä äsken lurulude kuule vilahti ohitte. Mielenkiintoista. Olen kuullut, että tämä kallio olisi arvokas luontokohde. Osaatteko kertoa siitä jotain? No, tässä pesi semmonen erittäin uhanalainen kärpäslaji, että tosi harvinainen, että ei kyllä muualta maapallosta oikein löydy. No, teillä on varmaan sitten vahvat mielipiteet siitä, että nuoriso haluaa tähän tehdä uuden parkkipaikan. Ettäs kehtat. Think about it. Tämä on sen kärpäslajin ainoa koti. Sillä ei ole mitään, jos tää tuhotaan. Kiitos haastattelusta. Lyseon aulasta on raportoitu kuuluvan kovaäänistä musiikkia. Reporterimme on juuri saapunut Lyseon aulaan. Olemme saapuneet Savonlinnan Lyseon lukion aulaan. Täällä on esimerkiksi paljon istumapaikkoja sekä hyviä... Mikä tuolla kuuluu?
Terve! Mitä täällä tapahtuu? Tarkistan kokeita. No, siltä kuulosti. Kattokaa, siinä on Bella, se hymyilee niin sievästi. Siinä on Kirkko. Mä oon käynyt tuolla, mutta ei ole mun ottama kuva. Sitten siinä on vähän lisää Bellaa. Ja vielä Bellaa. Ja sitten takaisin studioon. Siinä on Bella. Seuraavaksi siirrymme politiikkaan. Yhteiskuntaoppi ja nuorten kiinnostus politiikkaa kohtaan on kasvanut viime aikoina roimasti. Etenkin EU-päätöksenteko kiinnostaa nuoria tällä hetkellä. Yhteiskuntaopin suosio on kasvanut viime aikoina suuresti. Etenkin YH3-kurssi, joka käsittelee Euroopan unionia, on ollut erityisen suosittu. Oppimistuloksissa ei kuitenkaan ole vielä tapahtunut suurta muutosta, vaikka oppilaat keskittyvätkin tunneilla ahkerasti opiskeluun. Myös ajankohtaiset aiheet, kuten juuri ratkenneet presidentin vaalit, puhuttavat yhteiskuntaopin tunnilla. Minkälaista yhteiskuntaopin opettaminen on? No, vois kai sanoa, että erittäin mielenkiintoista, että opiskelijat ovat erittäin innokkaita ja EUn opetteleminen on erittäin tärkeää ja mielenkiintoista. Millä tavalla te opetatte yhteiskuntaoppia? No, minä olen tehnyt tämmöiset muistiinpanot, että ne on niin vanhat, että älkää kopioiko niitä, että 10 vuotta sitten tehnyt ne, että vois kai sanoa, että ne on aika turhat. Olisiko teillä jonkinlaista elämän ohjetta näille YH-kurssilaisille sitten jatkoelämään? No, voisiko sanoa, että tässä yhdet vaalit on tulossa, että hyvät ihmiset, muistakaa äänestää. No niin, laitan tehdään yksi. Kiitos haastattelusta. Kiitos. Myös historian suosio on ollut aivan huippulukemissaan. Ja Lyseolla on eräs mestariopettaja kertomassa siitä hieman lisää. Millaista on opettaa historiaa lukiossa? No, kyllähän tää tässä 30 vuoden aikana on muuttunut ihan hirveästi. Että löytyy näitä nettijuttuja täältä ja kaiken näköistä. Liisa voisi tehdä tehtävän 1 uudelleen ja muut vois sitä odotellessa aloittaa se HR1 sitten tekemään alhaalta. Kyllä. No, onko opettaminen muuttunut tässä vuosikymmenten varrella minkä verran? No just näitä, että löytyy näitä ihan uusia tietokonejuttuja. Mutta onneksi löytyy vielä näitä monisteita tästä. Että jos ne ei toimi tai joku menee pieleen, niin just niitä monisteita. Kiitos haastattelusta. Vielä hieman ihmismielestä. Pääsimme tutustumaan psykologian ja filosofian opiskeluun Lyseolla. Antti Harmanen, olet psykologian ja filosofian opettaja Lyseolla. Kerrotko meille hieman työstäsi? Lyse on tunnettu suuresta energiajuomien kulutuksesta. Haluaisitko Antti kertoa meille hieman lisää tästä? No, nämä energiajuomathan tunnetusti parantavat vireystilaa ja näin kognitiivisia toimintoja, tai näin ainakin opiskelijat ajattelevat, mutta kyllähän näitä itselläkin tulee mentyä useampi viikon aikana. Minkälaisia opetustekniikoita käytät? No, näitä videoita tulee näytettyä useampi päivässä ja muistiinpanoja ja näidenkin avulla jaksan näitä samoja videoita näyttää useamman kerran päivässä. Kiitos Antti haastattelusta. Kiitos. Penkkaripäivän vastaanotto lähestyy. Pääsimme haastattelemaan presidenttiparia vielä hetkeä ennen itse juhlan alkua. Millä fiiliksillä odotatte kohta alkavan penkkaripäivän juhlia? Kovin innokkaasti odotamme tätä perinnettä. Tämähän ei ole uutta meille, mutta tämä on suuri kunnia jälleen kerran meille. Kuinka olette valmistautuneet penkkaripäivän juhliin? Olemme hankkineet juhlapuvut ja ostaneet mämmiä. Tosi paljon mämmiä. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Kuinka juhlat sitten viime vuonna sujuivat?
Rauhallisesti. Kotona. Ihan rauhallisesti. Kiitos haastattelusta. Kohta tapaamme pian tuossa itse lavalla sitten. Kiitos. Vielä lyhyesti uutissähkeitä. Tuoreen kyselytutkimuksen mukaan apit eivät ole saaneet liioin uusia ystäviä oppituntien istumajärjestyksen ansiosta. Vain vajaat 14% vastaajista kertoo saaneensa ystävän opettajan määräämästä istumajärjestyksestä. Tutkimuksen myötä alan asiantuntijat kehoittavat istumajärjestyksen lakkauttamista. Parkkisakkojen määrä kuluneen vuoden aikana Lyseomäellä on ollut normiluokkaa. Viime vuoden sakkopiikkiin asti ei ole ylletty, vaikka opiskelijat ovatkin ahkerasti parkkeeranneet autoja varatuille paikoille ja jopa sopimattomiin paikkoihin. Kuluneen lukuvuoden aikana sakoitta on selvinnyt reilu 65% abeista. Eniten sakkoja on saatu siitä, kun autoja on jätetty paikoille, johon ei saa parkkeerata. Vastaajat kertovat myös saaneensa sakkoja muun muassa parkkikiekon unohduksen takia sekä Kilpisjärveltä. Sain juuri korvanappiini tiedon, että meillä on yhteys penkkaripäivän vastaanotolle. Kuuletko, Jesse? Kuuluu. Olen juuri saapumassa penkinpainajaisjuhlien vastaanottotilaisuuteen. Isokettu kiittää ja kuittaa. Tästä se alkaa. Hyvää iltaa tai aamupäivää, Lyseon väki. Tervetuloa seuraamaan Abi-showta. Aivan tässä ensimmäiseksi ilmoitan tämmöisen pahoittelun, videokulma pätki hieman. Ja kuten presidentin linnassa, myös Lyseolla valta on vaihtumassa. Pyydämmekin valtakautensa päättävää presidenttiparia saapumaan lavalle vastaanottamaan arvoisat abiturienttimme. Juonteet saa tehdä mitä haluaa, jos osaa. Hyvää päivää. Ensimmäisenä haluaisin pyytää lavalle Björn Borgin sekä juontopareni John McEnroe. Seuraavana kättelyvuorossa Uno Turhapuro sekä insinööri Sörselsö. Sitten lavalle saapuukin vieraita Ihmemaa Otsista. Sitten Shrek-elokuvasta tunnettua porukkaa. Ja sitten saapuu vieraita Kauko-idästä. Ja seuraavaksi Simpsoneista tuttu Manny. Ja FBI-agenttejä. Ja seuraavaksi Maija Mehiläinen ja Disney-elokuvat tuttuja prinsessoja. Mihin Maija on jättänyt paijan? Seuraavaksi kouluvat Nunna ja Father Brown. Ja seuraavaksi Apien kuunnelluartisti Pitbull. Joiden jälkeen Tiikeri. Postimies Pate ja Peter Griffin ja Billy. Seuraavaksi kättelemään saapuu Winx Clubi.
Sphinxejä seuraa Gotham Cityn sankaripariskunta sekä kukistettavat viholliset Harley Quinn sekä Jokeri. Kättelemään saapuu noita sekä hahmoja Liisa Ihmemaa tarinasta. Seuraavana saapuukin enkeli ja paholainen. Seuraavana saapuu Dorian Yates, Sam Sule, Hulk Hogan ja nyrkkeilyn maailmanmestari ja Pettari Kalle ja Blue ja Grit. Sitten Subway-surppeli Jake ja Tricky. Ja seuraavana vedetaan Mikä maasta sekä Lucky Luke. Seuraavana saapuukin näkymätön mies. Seuraavana rokkareita ja urheilijoita suoraan 80-luvulta. Heidän jälkeensä lavalle körötteleekin Mario Kart-pelistä tutut hahmot. Heidän jälkeensä lavalle astelee Vapauden patsas, merirosvoja sekä palomiehiä. Seuraavaksi lavalle astelee joukko gangstereita. Myös Gotham Citystä saapuu lisää vahvistuksia. Myös vanha tuttumme joulupukki on saapunut paikalle. Seuraavaksi suoraan Hirvimetsältä saapuu hirvimies Markku, Lampun henki. Jali ja suklaatehdas-elokuvan päähenkilö Willy Wonka sekä Gold Kickereitä. Seuraavana lisää keijuja. Pentteripäivän turvallisuus on myös varmistettu. Se lähtee FBI-vahvistus. Näyttää siltä, että meidänkin vastaanotollemme on saapunut tuplakättelijä, sillä lavalle astelee jälleen Pitbull. Seuraavana rahapajasta tuttu hahmo, Tiikeri sekä Neo Matrixista. Seuraavana hahmoja Top Gun -elokuvasta sekä Pasilasarjasta tuttu Kyösti Pöysti. Sitten lavalle astelee vieraita suoraan Autot -elokuvan tunnelmista sekä Supertyttö. Sitten saamme vieraita Tylypahkan koulusta. Heidän jälkeensä lavalle saapuu Chris Chan sekä vieraita Sherlock Holmesin tarinoista. Seuraavana saamme lavalle Mafia Ukon sekä Vangin. Heidän perässään saapuu poliisi. Ja poliisia jahtaa Tommy Shelby. Seuraavana presidenttiparia kättelevät Pikku Myy sekä Nuuska Muikkunen. Viimeisenä kättelyvuoroon saapuu vieraita avaruudesta, nimittäin astronautteja. Kiitokset presidenttiparille. Voitte käydä istumaan. Nyt kun kaikki juhlavieraat ovat paikalla, voimme aloittaa ensimmäisen ohjelmanumeron. Linnanjuhlissa nähdään usein etikettivirheitä. Seuraavaksi pyydämme lavalle Raadin keskustelemaan muutamista lukion aikana nähdyistä mahdollisista etikettivirheistä. Pyytäisin nyt lavalle seuraavat henkilöt.
Rea Soini, Annikka Koivuniemi, Niko Holopainen, Harri Riikilä, Titta Välimaa sekä Ville Holopainen. Kivittäkää nyt ne opettajat ihan huolella. Olemme keränneet Lyseon Abelle 3 vuoden aikana tapahtuneita kommelluksia. Teidän tehtävänä on äänestää, onko kyseessä etikettivirhe vai ei. No niin, ensimmäinen etikettivirhe. Onks etikettivirhe skipata koko koulupäivä, koska oli kipeänä, ja sitten törmätä opettajaan kaupassa? Yes or no? On melko kaksijakoiset mielipiteet. Miksi Harrin ja Annikan mielestä tämä on etikettivirhe? No, eihän siinä muuta mitään, mutta kun siellä kaupassa oli semmoisia ostoksia sillä apilla, niin eihän niitä nyt voi hyvää niitä täällä ihan virallisesti koulussa hyväksyä. No, jos on kipeä, niin ei voi mennä kauppaan. Kiitokset vastauksesta. Seuraava kysymys kuuluu näin. Onko etikettivirhe lähteä jatkoille pojan kanssa, luulla, että se on ruotsalainen ja yrittää keskustella koko ilta sen kanssa omalla ralliruotsilla ja tajuta vasta parin tunnin päästä, että se puhuukin suomea ja on suomalainen? Taas on saman verran jeesiä ja noolta. Miksikäs tämä on etikettivirhe, Annikka ja Titta? No, vahinkoja sattuu, että... Eli ei ole etikettivirhe, jos se on vahinko. No, riippuu tilanteesta. Kiitos vastauksesta. Kolmantena kuuluu kysymys. Onko etikettivirhe luntata kokeessa ja saada silti hylätty? Ja nyt saadaankin huomattavasti yksipuolisempia vastauksia, yksimielisempiä vastauksia. Kyllä tämä on selvästikin kaikkien opettajien mielestä etikettivirhe. Ja haluaako joku opettajista mainita tähän jotain tarkennusta vai pidetäänkö tämä vaan yleisenä etikettivirheenä? Älkää luntatko. Lunttaminen on huijaus. Onko etikettivirhe saikuttaa sunnuntaina darran takia? No kyllä, minä olen samaa mieltä. Ei ole etikettivirhe kyllä, että... Riippuu tietysti, onko sitten ilta mennyt miten hyvin, että onko hölmöilty ja näin, niin sitten se saattaa olla etikettivirhe, mutta jos vaikka on puhuttu ruotsia suomalaisten kesken. Viidentenä kuuluu kysymys. Onko etikettivirhe olla vastuussa lukiobileistä ja lähteä ensimmäisenä pois, koska oli liian humalassa bileistä? Onko etikettivirhe olla vastuussa lukiobileistä ja lähteä ensimmäisenä pois, koska oli liian humalassa? Rean mielestä tämä ei ole etikettivirhe. Miksi ei? Koska homma on hoidettu, jos on niinku ollut järjestämässä. Se on siinä. Totta! Seuraava kysymys kuuluu, tai väittämä. Onko etikettivirhe kusta vanhojen jatkoilla hälytyksiin varustelluin huoneen lattialle?
Kyllä tässä selvästikin näemme, että Harrilla ja Nikolla on ainoat oikeat vastaukset. Onko kommentteja liittyen Harrille? No, minä annan tällä kertaa tuon nuoremman veljen vastaan. No vahinkoja sattuu aina. Samaa mieltä. Ja ehkäpä Harri ja Niko löysivät tästä tilanteesta jotain samaistuttavaa. Kuka tietää? Seuraava on. Onko etikettivirhe sytyttää patalappu tuleen Labra-kurssille? Ja ensimmäistä kertaa äänet jakautuivatkin tasaan. Eli kannattaa seuraavan kerran, kun mietit, että sytyttäisit patalapun tuleen, niin harkita sitä, mutta muista kuitenkin, että puolet opettajista hyväksyisivät sen. Onko etikettivirhe kerätä kolikoita Victoria-patsaan vesialtaasta Lontoon opintomatkalla? Ja taas äänet jakautuivat tasaan. Ville, miksi tämä ei ole etikettivirhe? Jostain ne matkarahat on saatava kasaan. Totta. Ja viimeinen kysymys kuuluu, onko etikettivirhe kävellä saunaillan jälkeen alasti kaupungin läpi? Ja nyt tämä jakautuukin tällä tavalla, että naisopettajien mielestä se on etikettivirhe ja miesopettajien mielestä ei. Mistähän liian johtuu? Onko Rajalla perusteleva myönteinen vastauksille? Aina ei voi tehdä mitä haluaa. Entä Harrilla kieltävä vastauksen perustelu? No jos on kerta kaikkiaan liian kuuma, niin... Samaa mieltä. Harrikin varmaan käy pienellä vilvolenkillä aina saunaillan jälkeen kaupungilla. Kiitokset Raadille rehellisistä vastauksista. Voitte nyt palata paikoille. Ette saa palkintoja. Vai saatte? Ai jaa, no niin. Ei kun niin oli. Joo, sorry. No niin, sit päästäänkin Abien lempiosuuteen, eli meillä on ollut tämmöiset abisäännöt viimeiset pari viikkoa ja nyt joutuu rikkomuksesta vastuuseen. Niitä sääntöjä on ollut muun muassa, että hattu päässä kuljetaan täällä pitkin käytäviä ja tullaan Abielle haastamaan riitaa, mutta se ei meidän valtakolla mahdollista on ollut, joten nyt joutuu vastuus siitä. Haluaisimme pyytää lavalle seuraavaksi Tarmo Kostiaisen, Eeli Konstin sekä Noa Suppolan. Missä herrat ovat? Ilmi antakaa äsken mainitut henkilöt, jos näette heidät jossakin. Tästähän tulee sitten vielä myöhemmin sitten, tiedätte jättäneenne tulematta, että... No niin, kerran poikia ei näy, niin otetaan seuraavat herrat lavalle. Nämä on täällä käyttäytynyt Abia kohtaan selvästi väärin ja ollut ainakin hymyilemättä vastaan tullessaan. Ja tästä vastuuseen pääsee Aleksi Pöllänen, Ville Rissanen ja Lauri Mononen. Kaikki pojat lavalle vaan.
En tiedä ansaitseeko tuommoiset mitään karttia. Pojat, työ voitte hyvittää nämä rikkomukset esittämällä tämmösen apiräpiin tässä. Lauri on supissa nyt, niin se ei tullut syömään. No niin. Istutaan. No joudutte nyt selviytymään kahdestaan sitten. Joo. Mitä? Niin saako pyytää kolmatta, kuka voisi tänne tulla lavalle meidän? Voitte pyytää, jos tiedätte joku kaveri, joka haluaa tulla, niin ei kun tässä pyydä vaan. Lenni Kiiveri tuli. No niin. Missä näkyy? On tulossa. No niin. Vauhtia! On kyllä ihan hyvä sää olla tässä lähipäivinä. Ja sieltä saapuu Lenni! Musiikkia, kiitos. Pitääkö aloittaa? En päättänyt sua ohiruuta jonossa. Nyt mä oon tässä katumassa. Apisanta on 3 viikkoa uhannut. Muutenkin lukua 3 vuotta stressannut. Hattuja ollaan päässä pidetty, energiaa juomia salaa ristetty. Hannu ja Api pois lähtee, jälleen jäädä vain me tähteet. Pyydän anteeksi, Api, olen ollut teille kamala. Mutta nyt jatkot muistaa, että Api on Jumala. Isot aplodit pojille! Älkää karatko vielä! Mitä apit ovat mieltä? Armahdetaanko nämä paatuneet rikolliset? No niin, voitte lähteä. Viimeisenä pyytäisimme lavalle syntinsä sovittamaan Veera Baljaskinin, Tiitu Paunosen ja Vilma Piisilän. Saapuu. Onko? Saapuu. No niin. Odotellaan taas hetkonen. Aika lämmin kyllä karkkuikin päässä. On hirveä soiva. Älä siellä valita. Sun on ruuhikavaatteet päällä. No mä kaavat ihan jes. Arva, onko minulla? On näin. Anteeksi nyt jo. Ja sieltä saapuu viimeiset rangaistavat. Ei ole yksin, kyllä täältä löytyy kavereita. Te ette ole päästäneet apeja ohi ruokajonossa. Miksi näin? En huomannut. Kuulostaa selitykseltä. Juu. No, tuosta hyvästä te joudutte vastuuseen teoistanne. Soitamme kappaleen, jonka sanoja teidän tulee jatkaa musiikin pysähdyttyä. Put it on.
Kalle siellä reivaa. No, mitä opit mieltä? Armahdetaanko heidät? Eikä osaa. Yksi vaan. Kuka? Tiitu. No niin. No niin, Iitu on nyt armahdettu. Tiitu voi poistua lavalta. Veera ja Vilma joutuvat jäämään nyt lavalle ja ainut tapa teille päästä pois täältä lavalta on valvoa Apea. Eli ei kun polvilleen vaan ja Apea palvotaan näin tällä lailla. No niin, hyvä. Tuolta se pitäisi näyttää aina. Kiitos paljon. Aina, kiitokset palvomisesta. No, nyt voimme jatkaa juhlimista. Seuraavassa ohjelmanumerossa haluaisimme haastatella vuorotellen linnanjuhlien ensikertalaisia sekä kokeneita veteraaneja, opettajia. Ensin pyytäisin lavalle Sonja Oikarin, Krista Kaatosen sekä Nika Lepedevan. Joo, eli on ohjelmanumero Pyydä lavalle, eli kysy tässä kysymyksen ja pitää nimetä opettaja, joka sitten tulee lavalle teidän tilalle, kun kysymykseen on vastattu. Ja eka kysymys kuuluu, nimeä opettaja, mikä se kysymys? Kenen opettajan tunnustaisi parhaat päikkärit? Antti Harmanen. Antti lavalle. Jouni. Harri Riikelä. Tervetuloa opettajalle. Eli Harri ja... Oliko Jouni toinen? Joo, Jouni ja Harri. Harri, Jouni ja Antti lavalle. Kiitos. Nyt tulittakaa niillä karkeilla äkkiä. No niin, sitten esitetäänkin teille opettajille kysymys tässä. Kenellä oppilaalla on aina energiajuoma kädessä? Apilla. Karoliina Nykänen. Karoliina lavalle. Joku pitää sanoa nyt. Eikö sulla api? Mullakin pitäisi lukkoa, mutta hän yhtään pienemmän päähän. Tää nyt ei oo, mutta Aleksi Mustonen. Pääthän äsken lavaan. Koitan pongata katseella joku sopivan uhrin tästä. Jos tää on henkilökohtaisia juttuja, niin voit myös heittää sen. Nyt olisi hyvä saada purkaa patoumia. Huomaan selkeästi, että mä en niin paljon kiinnitä huomiota tähän asiaan siellä tunnilla, että mä heitän kertauskurssilta jonkun, joka tulee mieleen, niin no, sain vähän vinkkiä tuosta naapurista, niin ehdotettiin tämmöstä kuin Mäkäläisen Luukas. Nyt saapuu lavalle 3. kerran jo. Huhhuh. No niin, ja seuraava kysymys oppilaille kuuluu. Kuka opettajana on eniten virkaintoilija?
pääsee lavalle toistamiseen. Vaikka Lasse Frank. Oh niin! Legenda Lasse. No, Hannu Soini. Ja Hannu Soini. Miss Presidentti. Ja näille herrasmiehille esitetäänkin sitten seuraavanlainen kysymys. Kuka abeista on aina myöhässä? Jaa. Joo, Juhani Vainikainen. On useita, mutta jos tulee mieleen, niin sanotaanko vaikka, jos on paikalla, niin Emmi Romppanen, Marika Kasper. No niin. Aina Heiskanen. Hannun synnyttävä tormi kohtasi Aina Heiskasen. Opettajat voivat nyt poistua lavalta. Kiitokset näistä. No niin, ja seuraava kysymys kuuluu. Kuka jakaa opettajista eniten säälipisteitä kokeessa tai jossain muissa tehtävissä? Sanoisinkohan mie Reija Soini. Ville Holopainen. No, aika paha, mutta Lasse Franti antaa yleensä aika pelkästään kaavasta säälipisteitä. Ja Lasse lavalle. Varo eläville nyt kompastu niihin karkkeihin. No, teiltähän minä kysynkin sitten, että kuka apeista höpöttää aina? No Aadahan siellä on. Mutta jos toisen, niin voisin sanoa tuon juontaja herran tuossa. Oho. No tunnilla ei kukaan uskalla höpöttää yhtään mitään, niin aika vaikea paikka. Tuoltahan pystyy tuolta yleisöstä tälleen valikoimaan ihan satunnaisen uhrin kyllä myös. Kerro. Sieltä meillä tulee takarivistä useita, sanotaanko vaikka Veikka Kosonen. Ja Veikka Kosonen pääsee lavalle. Kiitos opettajille. Ja teiltähän sitten kysytäänkin, että kenet opettajista te ottaisitte mukaan linnan juhliin? Kyllä se olisi Hannu. No niin, Hannu. Totta kai presidentti tulee linnan juhliin. No mitäs tämä juontopaariini on mieltä? No siis, ainoastaan yhden naisopettajan tunneilta saan hyviä numeroita, ja se on Hanna. No niin, ja Hanna pääsee lavalle. Ja mitäs Uno Turku? Mä luulen, että voi tulla kotona sanomista, jos sanotaan äitiin mukaan. Kai se opettaa. No niin, äiti. Äiti pääsee lavalle. Olkaa hyvät, istukaa vain. No niin, ja sitten toiskinen kysymys opettajille.
opettajille. Kuka oppilas on, tai opi on aina kohtelias? Minä tällä hetkellä opetan apeena, on hirveän hankala sanoa. Mutta Sauniston Oskari on kohtelias. Ja sieltä Nuukka Muikkunen saapuu lavalle. Mun mielestä kaikki apit on ihan älyttömän kohteellinen. Kyllä. Kyllä Avikin kävisi ja Aleksikin kävisi. Mut Juhani on. Kaikkihan ne on. Lotta. Kaikki saatiin tästä vaan opettaja. Kiitokset opettaja. Ja teiltä nyt viimeisenä sitten kysytään, että kuka opettajista moikkaa aina? Vaikka käytävällä tai kaupungilla tai luokassa tai ihan missä vaan. No, aika monihan moikkaa kyllä, mutta... Eikä Arto. Mutta Arto ei tänään paikalla, mutta... No Niko Holopainen, ehdottomasti. No, mitä nyt kun kysytään, että kuka moikkaa ne kaupungilla, niin oikeastaan ainoa mitä kaupungilla näkyy on toi Hanne Gaskin käyttämässä koiraa lenkillä. Niin Hanne Gaskin. Terhi. Ja Terhi. Ja sitten erikoismainintana vielä Antti Harmanen tänne lavalle. No niin, ja sitten viimeinen kysymys. Näitten, mitä sanotaan, niin ei tarvii tulla tänne lavalle, kun se on loppuu tähän tämä osio. Mutta kysymys kuuluu, että kenet ottaisit mukaan linnanjuhliin? Ai hitsi, kun mä ottaisin kyllä teet kaikki. Saanko mä valita vaan yhden? Mielellään. Kuka se olisi vielä tänne lavalle loistamaan? Otetaan vaikka Siiri. Kyllä me taidetaan Matrixilla mennä. Todella vaikea. Ehkä ottaisin ton Jesse kuitenkin. Minä ottaisin opiskelijana, joka mä oon tuntenut jo 7-luokalla lähtien, opettanut Kerimäellä, Sonja Oikari. Kiitos kaikille opettajille ja apeille, jotka pääsivät lavalle tekemään tätä osiota. Voitte poistaa. No niin, eli penkkaripäivänähän on tapana jakaa kunniamerkkejä ansioituneille abeille ja seuraavaksi haluttaisiin palkita muutama opiskelija lukioajan saavutuksesta. Ensimmäinen palkinto, mikä jaetaan, on Academic Weapon, eli kunniamerkki myönnetään henkilölle, jota abit kuvailet loistavana oppilaana ja voi kysellä apua aineessa kuin aineessa. Pelkoa vääristä vastauksista ei ole. Ehdokkaana meillä on Senni Turtiainen, Selma Vähätalo, Eero Halko sekä Henrikka Hassinen. Mutta tänään meillä on voittaja Eero Halko.
Ole hyvä, onneksi olkoon. Miltä nyt tuntuu? Mikä on salaisuutesi tähän menestykseen? Kuunnella tunnella paljon. Kiitos! Seuraavaksi palkitsemme parkkipirkkojen painajaisen. Ehdokkaita ovat Antoni Kunttu, Iida Solonen, Werneri Viljanen sekä Luka Leinonen. Kunniamerkki myönnetään henkilölle, joka on muun muassa hyödyntänyt syksyn ajan hänelle kuulumatonta pysäköintilupaa. Sen turvin hän on pystynyt pysäköimään autonsa koulun pihalla myös varatuille paikoille. Henkilö ei myöskään tunnu omistavan parkkikiekkoa, ja apit kertovat hänen pysäköivän autonsa mitä kummallisimpiin paikkoihin. Tämä henkilö seisoo jo valmiiksi lavalla. Hän on Luka Leinonen! Onneksi olkoon, Luka! Miltä nyt tuntuu? No, eikä tää meni oikealle tyypille. Sori Ismo sitä alkuvuoden pysäköintiluvasta. Se oli vaan jäänyt taskuun. Joo. Seuraavana vuorossa on titteli nimeltä Terveydellinen poissaolo. Ja kunniamerkki myönnetään henkilölle, joka lukioaikana on laskenut enemmän omia poissaolojaan kuin matematiikkaa. Tuija Anttila sanoin, tämän henkilön tuntimerkit muistuttavat väreiltään kodista joulukuusta. Ehdokkaina on Karolina Nykänen, Sonja Oikkari, Maija Hämäläinen sekä Aleksi Pietikäinen. Tänä vuonna palkinnon voittaa tai saa Karolina Nykänen. Onneksi olkoon! Mikä on salaisuudessa? Ensinnäkin tää on vale, joten mulla ei ole mitään sanottavaa. Selvä. No niin, ei hyväksytty. Seuraavaksi palkitsemme Lyseon oman Beach Rotan. Ehdokkaita ovat Juho Rissanen, Aada Heiskanen, Ella-Maria Behm sekä Vilma Lahtinen. Kunniamerkki myönnetään henkilölle, joka viihtyy paremmin Savonlinnan baareissa kuin omassa kodissaan. Tämän henkilön on nähty myös lukevan syksyn YO-kirjoituksiin baaren tanssilattialla. Pailaaminen ja pänttääminen samanaikaisesti kannatti, sillä palkintona odotti terveystiedon Laundatur sekä Golden Birds Lotto-palkinto. Tämä henkilö on Aada Heiskanen! Onneksi olkoon! Miltä tuntuu olla näin pönkkaripäivänä selvinpäin? No, teki vähän tiukkaa, mutta onneksi tässä on sitten loppupäivä aikaa. Kiitos, Aada. No niin, ja seuraavana palkintona on Lyseon muotikuru. Ehdokkaina on Veera Orlova, Pinja Nykänen, Liisa Metsälä sekä Alisa Pöllänen. Kunniamerkki myönnetään henkilölle, joka on tullut muun muassa YO-kirjoituksiin täydessä tällingissä. Tämä kyseinen henkilö tuskin sairasvuoteellakaan luopuu tyylikkeistä asuistaan. Kyseisen henkilön päällä nähtiin vanhojen kanssa alunperin linnanjuhlin suunnittu puku. Lyseon muotikuru on
Liisa Metsälä. Onneksi olkoon. No niin, Liisa. Mihin verkkokauppaan olet käyttänyt eniten rahaa viimeisen vuoden aikana? Joo, lippu.fi. Tarkentan kysymystä. Muotiverkkokauppaan. No, en nyt kyllä osaa heittää matsa-alalta tai joku. Ei oo mitään yksittäistä. Aivan. Eli valitsit vaatteet monesta eri paikasta. Kiitos Muotoilu vastauksesta. joka tuutista. Seuraavana jaossa on titteli Barbie ja Ken. Ehdokkaina ovat Aleksi Mustonen ja Kerttu Partanen, Ville Huuskonen ja Tiia Äijä, Oskari Saunisto ja Jenni Puurunen sekä Veikka Kosonen ja Sofia Toroppainen. Kunniamerkki myönnetään henkilöille, jotka ovat toisissaan kiinni kuin takiaiset. Kyseessä on Lyseon oma ihana pariskunta, jonka löydät aina samasta paikasta. He ovat ketkäpä muutkaan kuin Aleksi Mustonen ja Kerttu Partanen. Onneksi olkoon. Ja onneksi olkoon. Onnea molemmille. Haluatte kertoa ensimmäisestä kerrasta, kun Aleksi myönti tykkäävänsä Kertusta. Liittyykö tähän tarinaan? Joo. Mä siivosin Kertu oksennuksen. Kiitos Aleksi vastauksesta. No niin, ja sitten 7. palkinto on Lyseon kahvilakannattaja ja ehdokkaina tähän palkintoon on Nelli Happonen, Heikki Hakolahti, Katja Saikonen sekä Niko Holopainen. Kunniamerkki jaetaan henkilölle, jonka apit kertovat käyttänyt useita satoja euroja Lyseon kahvilaan. Tämän henkilön nähdään vierailevan kahvissa jopa useammin kuin Niko Holopainen. Tämän henkilön tuella koulumme keittäjät lentävät varmasti etelälämpöön heti lukukauden päättyä. Tämä henkilö on Katja Saikonen. Onneksi olkoon. Mikä on lempi tämmönen välipalasi tuolta kahvista? Porkkana kakku. Oikea vastaus. Seuraavaksi jaetaan vuoden salirottopalkinto. Ehdokkaina ovat tämmöiset lihaskimput kuin Joonas Mäkäläinen, Sami Tanninen, Paavo Temonen sekä Noa Julti. Tämä kunniamerkki myönnetään henkilölle, joka on käytännössä muuttanut kuntosalille. Hän tuntee salin henkilökunnan paremmin kuin oman perheensä. Tämä henkilö tuskin jättää linnanjuhlapäivänäkään treeniä välistä, ja ilta jatkuu todennäköisemmin Kerimäen kuntosalille kuin yhteisille jatkoille höyryyn. Kunniamerkin saa Paavo Temonen. Onneksi olkoon. Mikä on lempi kuntosali liikkeesi? Penkki. Ole penkki, penkki! 105. No niin, ja sitten onkin toiseksi viimeinen palkinto ja yhdeksi palkinto tai kunniamerkki, joka myönnetään
Lyseon kaksoisolennoille. Tänä vuonna ehdokkaana on Riku Hirvonen ja Riku Muukkonen, Krista Kautonen ja Sanni Karvinen, Nelli Asiakainen ja Julia Doe sekä Iita Salminen sekä Isabelle Björn. Tämän palkinnon voittajat olivat itsestäänselvyys. Tervetuloa lavalla hakemaan kunniamerkit Iita Salminen ja Isabelle Björn. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Mikä on johtanut tähän Osaatteko niin sanoa, mikä olisi johtanut tähän kaksoisolentotittelin voittamiseen? No, en tiedä. Ei ole hankittu muita kavereita, ne on koko ajan kahdesta. Onko samaa mieltä? Joo, totta kai. Se on hyvä. Kiitos. Viimeisenä jaamme palkinnon Lyseon Goat Opelle. Ehdokkaina ovat Hanna Kaskin, Ville Holopainen, Arto Muinonen sekä Antti Harmanen. Kunniamerkki myönnetään opettajalle, joka suorasanaisuudellaan melkein sulautuisi osaksi Abien porukkaa. Tämä henkilö kerralta järkyttyy enemmän Abien järjen juoksusta, mutta pystyy aina alkujärkytyksen jälkeen pitämään itsensä tyynenä ja kannustamaan. Tervetuloa lavalle, the greatest of all time, Ville Holopainen! Onneksi olkoon. Ja eikä tässä. Ville, mones kerta lavalla tänään? Ei me noin pitkälle osaa laskea. Kiitos Ville! Äänestyt palkinnot jaettu ja siirrytään viimeiseen tavallaan palkintoon tai kiitokseen. Ja Abit halunnut palkita vielä eläkepäivilleen keväällä siirrytyt opettajat, joten pyydetään nyt lavalle Hannu Soini ja Seija Siloton vastaavat Abin kiitokset. Ois kannattanut ottaa joku kärri tai kassi mukaan. On kyllä. Tai voi niistä minulle antaa, jos tuntuu, mutta... Ja sitten täällä on vielä... Siinä vielä kiitoskortti. Siinä pitäisi olla kaikkien Abien allekirjoitukset. Kiitos. Kiitos. Jos on vielä jotain sanottavaa Abelle viimeistä kertaa kaikkien edessä, niin sanokaa vaan. Nauttikaa elämästä. Te olette parhaita. Ottaa.
kiitämme kaikkia juhlavieraita sekä katsojia. Tämä lähetys päättyy nyt. Pyytäisin Apea siirtymään lavalle ja vastaanottamaan kutsut linnan jatkoille.